Morjesta vaan kaikille. Tää on Lammias Adventures. Oikein paljon tervetuloa mukaan. Mä oon tällä hetkellä Lepaalla, entisen Tyrvännän kunnan alueella. Ja toi Lepaan puutarhaoppilaitos on tossa mun selkäni takana. Ja tämän päivän kohde on tässä edessä. Katsotaas, tuolla porttikongin yläpuolella lukee eka, että ne autuaat asuvat kartanois Herran, ei kuole, he nukkuvat ja ylösnousevat kerran. Sillä lailla. Eli täällä on vanha hautausmaa ja sitten tommonen kivisakasti. Nyt menee hivenen arvailuksi, mutta mä luulisin, että tää hautausmaa on jollakin tapaa liittynyt tohon entiseen Lepaan kartanoon, mikä on ollut tällä alueella aikanansa. Ja sitten tuo kivisakasti, niin se on ollut aikanaan osa keskiaikaista kivikirkkoa, joka on purettu tuossa 1700-luvun lopulla. Katellaan ensin näitä hautoja, että keitä kaikkia tänne on haudattu. Siinä on Anton Federley. Ja sitten siinä lukee, että tähän Tyrvännän vanhan kirkon lattian alle haudattiin kantaisämme. Ja sitten onko toi kivi pystytetty 11. kesäkuuta vuonna 2000. Siinä on joku risti. En valitettavasti saa selvää, mitä siinä lukee. Sitten täällä on pakkaleenit. Maria Pakkaleen tuolla takana, 1802 syntynyt ja 1871 kuollut. Ja sitten Karl Pakkaleen, 1814 syntynyt ja 1889 kuollut. Sitten täällä on Axel Hemburger, syntynyt 1833 ja 1870 kuollut. Siinä on pari jotain isompaa ristiä. Siinä lukee Sofia ihan selvästi. Saakohan tuosta toisesta selvää? Tuosta toisesta ei saakaan selvää. Katsotaas. No täällä sitten. Siinä on tuossa rautaristin alla Christian Fredrik, 1835. Tämä onko sitten syntynyt ja kuollut samoin tein. Mutta sitten mennään katsomaan kivisakastia tuolta sisältä. Siinä vaikutti olevan ovi auki. Että minkälainen herra huone siellä on. Risti siellä on ainakin.
Ikkunan läävät on visusti tukossa. Onkohan tässä ollut kalkkikivilaastilla tämä pinta tässä sakaristossa aikana? Voisi näyttää ehkä vähän siltä. Eli tosiaan, niin tämä on ollut osa isompaa kirkkoa aikanaan. Ja sitten kun toi uudempi kirkko rakennettiin tuonne toisaalle, niin tähän sitten jäi tämmöinen sakaristo. On kyllä ilahduttavaa nähdä, että tämä on auki. Yleensä nämä on visusti säpissä. Tämä on muuten todennäköisesti kesäaikaan pitkään viileä, noi kiviseinät on sen verran paksut. Tämä on semmoinen hyvä viilentymispaikka. Ja siinä on joku läpi tonne lattian alle. Pääsisikö siitä kellariin mahdollisesti? No, multa jäänyt menemättä. Mä en oo kellareitten ystävä. Mutta, tämmönen paikka tuli nähtyä tänään. Eli jos sä oot täällä Tyrvännän Lepaan suunnalla liikenteessä ja tämmöiset historiakohteet kiinnostaa, niin tämä paikka kannattaa ehdottomasti muistaa. Tämä Tyrvännän vanha kivisakasti ja se yhteydessä oleva hautausmaa. Tällä alueella on sitten hautausmaa lisäksi muutakin nähtävää. Esimerkiksi tuossa on oikealla tuulimylly ja sitten sinneessä on vanha perunakellari ja sitten kyllä toi puutarhaoppilaitoksen aluekin on semmoinen todella silmiä hivelevä rakennuskokonaisuus, missä kannattaa ehdottomasti poiketa. Mä luulen, että mä menen takaisin tonne autolle ja etin jostakin oikein hyvän ruokapaikan ja menen sinne syömään. Joten me nähdään seuraavassa videossa, kuulkaa. Se on morjes!